Tervetuloa kaikille tänne webinaarin pariin. Tämä webinaari järjestetään osana siis suomalaisten kauppakamareiden kansainvälistymällä kasvuun viikkoa. Tänään keskitytään Hongkongiin ja tämä webinaari on siis tällainen perusinfo meidän kauppayhdistyksen toiminnasta, miten ollaan kehitytty tässä tämänkin vuoden aikana ja minkälaisia mahdollisuuksia me annetaan meidän jäsenyrityksille ja minkälaisia palveluja tarjotaan ja miltä meidän tulevaisuus näyttää ja miten me voidaan olla apuna suomalaisyrityksille, jotka on kiinnostuneita Hongkongista ja tästä Etelä-Kiinan alueesta. Mä jaan tästä myös esityksen, niin päästään tähän kiinni. Eli tosiaan mä oon itse Mirjam Ligi ja toimin täällä pääsihteerinä. No niin, nyt näkyy. Eli päästään asiaan, niin tämä Suomi-Hongkong kauppayhdistys on perustettu siis vuonna 1985. Meillä on tällaiset 40 aktiivista vuotta ollut toiminnassa ja tämä vuosi on ollut siis tietenkin meillä juhlavuosi. Tässä kuvassa näkyykin meidän juhlavuoden tilaisuudesta. Tänä maaliskuussa meillä on vuosittain tällainen kiinalaisen uuden vuoden tilaisuus ja business-seminaari. Siitä mä puhun ihan just lisää. Meillä on suurin piirtein 30 PK-yritysjäsentä ja ollaan myös kovaa vauhtia tässä kasvamassa. Ja oikeastaan niin kuin, mitä tulee aloihin, niin aika paljon laidasta laitaan on erilaisista firmoista jäsenistöä. Ja kauppayhdistyksen oikeastaan niin kuin päätoiminen tehtävä on siis tietenkin verkostoituminen ja verkostoitumismahdollisuuksien tarjoaminen, mutta sen lisäksi meillä on tai tavallaan miten se näkyy sitten konkreettisesti on se, että meillä on tämmöinen vuosittainen lippulaivatilaisuus, tämä kiinalaisen uuden vuoden seminaari ja vastaanotto. Se on joinain vuosina ollut tämmöinen lounastyyppinen tuolla Campin Bailey-salissa, mutta nyt ollaan kasvattamassa tätä konseptia, että se on kuitenkin tällainen meidän vuoden merkittävin tilaisuus. Ja kalenterin kannattaa laittaa seuraavan vuoden tilaisuus, joka on siis 11. helmikuuta. Mulla vielä näkyy se tuossa myöhemmin, ja jaan tämän materiaalin vielä myöhemmin, niin saatte otettua ylös. Ja tämä tilaisuus on siis meidän jäsenistölle ja myös kaikille meidän yhteistyökumppaneille, mutta myös siis uusille potentiaalisille jäsenille. Se on meillä tapa näyttää sitä, että minkälaista se meidän toiminta on ja minkälaisia meidän kumppanit on ja mahdollisuus sitten meidän hongkongilaisten kumppaneiden sitten tavata jäsenistöä ja mahdollisia uusia jäseniäkin. Sen lisäksi meillä on Hong Kong Hour-webinaareja. Tämä on tällainen webinaarisarja, joka siis suurin piirtein kuukausittain järjestetään tällaisia webinaareja vähän eri aiheista. Eli meillä on ollut tällaisia yleisiä markkinawebinaareja, mutta sitten myös on spesifimpiä esimerkiksi tiettyyn aihealueeseen keskittyviä. Esimerkiksi meillä on tulossa Aalto EE:n kanssa, jossa siis keskitytään tähän niin kuin kulttuurikoulutukseen ja muihinkin tällaisiin johtajakoulutuksiin, mitä Aalto EE:llä on tarjota ja miten meidän yhdistyksen jäsenet voi sitten hyödyntää näitä. Sen lisäksi meillä on myös meidän kumppaneiden kanssa tai muiden kumppaneiden kanssa näitä Hong Kong Hour-webinaareja. Esimerkiksi sitten tässä tulossa on myös tällaisen startup-inkubaattoriin liittyvä tilaisuus, jossa sitten jaetaan mahdollisuuksia siitä. Eli tosiaan verkostoitumismahdollisuuksia on monenlaisia, on näitä fyysisiä, mutta sitten myös näitä virtuaalisia. Ja niin kuin tässä mainitsinkin tämän Hong Kong TDC:n, eli Hong Kong Trade Development Council on meillä tosi tärkeä yhteistyökumppani, ja tietenkin sitten myös Hong Kong ETO, eli Hong Kong Economic and Trade Office, joka on meidän tavallaan Lontoossa sijaitseva tällainen edustusto tai Hongkongin edustusto, ja he on iso apu meille esimerkiksi tämän kiinalaisen uuden vuoden kanssa. Ja sitten on näitä muita toimijoita kuin Hong Kong Invest ja sitten esimerkiksi just tämä Startup Incubator, josta puhuin ja tällaiset vastaavat. Ja kovaa vauhtia koko ajan myös tiivistetään meidän yhteistyöstä heidän kanssa ja Pertti käy sitten Hongkongissa siellä tapaamassa ja tiivistämässä yhteistyötä. Suomikin on niin pieni maa, että se ei ole, siellä pitää kuitenkin paljon käydä ja keskustella, että saadaan meidänkin niin kuin, valtiona ja muutenkin kauppayhdistyksenä itse enemmän esille.
Sitten sellaisena uutuutena niin meillä on tällainen Nordic Hong Kong Matchmaking-työkalu, joka on siis täysin nyt tässä tänä kesänä ja tänä syksynä oikeastaan lanseerattu palvelu, joka löytyy sivustolta www.fhba.fi. Ja tämä on siis tällainen täysin niin kuin GDPR-turvallinen sivusto ja platformi, jossa siis yritykset voivat sitten rekisteröityä sinne ja verkostoitua keskenään. Eli se järjestelmä sitten löytää sieltä sitten hyvät kontaktit niistä yrityksistä ja toimijoista, jotka ovat sinne platformille rekisteröityneet. Tässä vaiheessa me ollaan tällaisessa pilottivaiheessa, eli kerätään sinne kontakteja, joka sitten tarkoittaa sitä, että tämä platformi on siis täysin ilmainen tällä hetkellä, eli olitpa sitten kauppayhdistyksen jäsen tai et, niin sinne pääset ilmoittautumaan. Ja jos olet yritys, niin laita sinne, että olet kauppayhdistyksen kautta, niin sitten minä henkilökohtaisesti sitten hyväksyn sinut sinne sisään. Jos olet taas organisaatio, niin meidän kautta saa myös tällaisia association-tunnuksia, eli sitten näitä tunnuksia me jaetaan meidän yhteistyökumppaneille, niin he voivat sitten itse päästää sinne omia jäseniään tai oman verkostonsa jäseniä. Eli tarkoitus tällä hetkellä on se, että kerätään sinne mahdollisimman paljon kontakteja sekä Suomesta, Pohjoismaista ja myös Hongkongista, niin sitten saadaan siitä mahdollisimman hyödyllinen meidän jäsenistölle. Mutta tällä hetkellä tosiaan ilmainen, ensi vuoden loppuun asti on ilmainen. Mutta toki jos haluaa meidän toimintaa tukea, niin totta kai suosittelen jäsenyyttä. Jäseneksi kannattaa aina tulla. Se on 200 € vuodessa. Se ei ole paljon vuodesta. Mutta tosiaan ollaan äärimmäisen aktiivisia ja jatkuvasti tavataan yhteistyökumppaneita ja jaetaan tietoa myös meidän toiminnasta. Ja myös yritysjäsenenä tästä yhdistystoiminnasta saa niin paljon kuin siihen on valmis laittamaan, että jos on konkreettisia tai tavallaan kiinnostaa tietyt messut esimerkiksi Hongkongin päässä, niin meihin kannattaa aina ottaa yhteyttä, niin saadaan sitten ohjattua teidät eteenpäin oikeaan osoitteeseen, että saisitte sitten hyvät diilit siellä päin. Sitten tästä itse hallinnollisesta rakenteesta, eli kauppayhdistys on siis täysin itsenäinen yhdistys. Ja hallituksen puheenjohtajana Pertti Alasvirta, joka puhuu tässä hetken päästä, ja varapuheenjohtajana Tiina Mikkonen, ja sitten jäsenistöjä meillä on tosiaan täällä linjoillakin. Eli vähän eri aloilta on porukkaa hallituksesta, ja ollaan tämmöinen aktiivinen porukka. Ja tosiaan itsessä on töissä keskuskauppakamarilla, koordinoin tätä kauppayhdistyksen toimintaa ja toimin pääsihteerinä, mutta suoranaisesti, mutta silti tämä yhdistys on siis itsenäinen, ja kauppakamari tarjoaa sitten tätä koordinaatiopalvelua kauppayhdistykselle. Mutta se myös mahdollistaa sen, että kauppayhdistys pääsee sitten tiiviisti myös kiinni tähän kauppakamariverkostoon, mikä on tärkeä sitten totta kai meille kaikille. Sitten lyhyesti tästä meidän kauppayhdistyksen strategiasta. Tässä on paljon tekstiä ja paljon laatikoita ja kaikenlaista, mutta tälleen lyhyesti me ollaan luotu tällainen tavallaan reitti, eli eri vaiheissa olevat yritykset, niin mitkä on ne tahot, johon sitten kannattaa olla yhteydessä, kun sinne Hongkongiin on menossa tai se alue kiinnostaa. Eli tästä pre-seed-ideasta tähän etabloitumiseen asti, niin kauppayhdistys on tavallaan sitten väylä näihinkin organisaatioihin ja tavallaan meidän kautta sitten pääsee kiinni näihin, ja etenkin tietenkin tämä skaalaus ja siitä etabloituminen ja kansainvälistyminen, niin tästä eteenpäin, niin se on tavallaan se meidän lisäarvo, niin että me tehdään yhteistyötä näiden Hongkongin pään toimijoiden kanssa, ja voidaan sitten vähän mahdollisuuksien mukaan niin sitten luoda yhteyksiä sitten meidän jäsenistölle myös. Ja toki tässäkin tärkeänä
osana on tämä meidän matchmaking-työkalu, eli että sitten myös se niin kuin olisi kuitenkin niin kuin automatisoitunutta myös, eli sitten meidän jäsenet pääsisivät suoraan kiinni niihin meidän kumppaneiden kontakteihin. Toki Hong Kong Hour-webinaarista on iso hyöty. Meillä on tulossa esimerkiksi just tämä startup-inkubaattoritilaisuus tuossa ensi viikolla, niin se on myös semmoinen konkreettinen väylä, miten saa kontakteja sinne Hongkongin päähän. Ja tässä onkin lyhyesti näistä meidän tulevista tämän vuoden tilaisuuksista, tai tässä marraskuussa on 2 webinaaria ja sitten seuraava iso tilaisuus on sitten siellä helmikuussa ja varmaan ennen sitäkin meillä on vielä yksi Hong Kong Hour saadaan järjestettyä. Mutta tosiaan ensi viikolla on tämä HSITP Incubation Program, joka siis pitää nyt vähän luntata. Tämä oli Hong Kong Shenzhen Innovation and Technology Park. Todella mielenkiintoinen hanke siellä, miten sinne pääsee, mitä mahdollisuuksia tällä puistolla on tarjota suomalaisyrityksille. Sitten meillä on tämä Aalto EE-tilaisuus sitten vielä sitä seuraavalla viikolla. Ja sitten tosiaan kalenteriin kannattaa laittaa valmiiksi tämä 11. helmikuuta, joka on sitten tämä meidän iso kiinalaisen uuden vuoden juhlatilaisuus. Ja miten tässä olikin, miten mä mainitsinkin näistä meidän kumppaneista, niin tosiaan tehdään tiiviisti sitten näiden tahojen kanssa. Eli sitten täällä Suomen päässä tietenkin Business Finland, ulkoministeriö ja sitten meillä on Hongkongin kumppanit. Toki ei saa unohtaa myöskään meidän pohjoismaisia kollegoita, eri kauppayhdistykset, siis esimerkiksi Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa, niin tehdään tiiviisti heidän kanssa myös ja osallistutaan heidän tilaisuuksiinsa ja he on tietenkin tulossa aina meidän kiinalaisen uuden vuoden tilaisuuteen myös. Mutta tämä työ on jatkuvaa ja tiivistetään näitä meidän yhteyksiä kaikkiin suuntaan, että saadaan tästä meidän pienestä Pohjolasta sitten mahdollisimman paljon irti, kun sinne Honkkarin päähän mennään. Mutta joo, se oli mun puolelta lyhyt intro ja sitten mä annan lavan sitten tai puheenvuoron sitten Pertille, niin pääset tänne Hong Kong TDC-maailmaan meitä ohjeistamaan. Otas, nyt näyttää vähän jännittävältä toi video, jos kokeilet. Kamera vähän reistää. Kuuluuko ääni kuitenkin? Ääni kuuluu. Niin ole hyvä vaan. Joo, hyvä. Katsotaan tuosta kuva uudestaan. No niin, nyt tuli kuvaksi. Joo, eli katsotaan vaan, se on Pertti Jalto uudestaan ja ehkä vielä lisäksi tuohon Mirjamin hyvään esitykseen, niin me on pyritty rakentamaan siis sitä sellaista polkua, jossa niin kuin tarjotaan meidän jäsenistön kautta eri yritysten niin kuin kyvykkyyksiä esimerkiksi käyttää näitä koneälytyökaluja halvemmalla, edullisemmin, nopeammin. Oikeastaan mihin meni aikaisemmin aikaa vuosikin, niin saattaa nyt tehdä niin kuin tunnissa, jos tunnistaa näiden työkalujen niin kuin parhaat puolet. Meillä oli just viime viikolla tämä tämmöinen kuin Fjord Juoda, entinen pankkiiri, pitää tällaista niin kuin konsultaatiota, ei niinkään, että mitä työkaluja käyttää, vaan miten niitä käytetään parhaalla tavalla. Ja sitten tämä Aalto EE on niin kuin seuraava kohta, jossa niin kuin tarkoitus avata sitä, että minkälaista niin kuin kulttuurillista osaamista pitäisi olla, kun mennään niin kuin Aasian markkinoille, jotta niin se niin kuin ympäristö siellä on niin kuin selkeä, että ei tehdä niin kuin sellaisia kulttuurivirheitä, kun lähdetään kansainvälistymään. Nämä on niin kuin 2 aika tärkeää asiaa ennen kuin lähdetään tähän polkuun, niin saa ollenkaan tunnistamaan itseänsä. No joo, sitten Hong Kong TDC on yksi meidän tärkein kumppani, koska se on se astinlauta. Kun Hongkongiin mennään, niin he järjestävät 30 eri tapahtumaa vuodessa. Siellä on messukeskus, joka näkyy tuossa rannassa. Ja se ei ole semmoinen tavallinen messu, vaan se avaa niin kuin tämän koko Hongkongin ekosysteemin käytön ja pääsee niin kuin sinne government-järjestelmiin mukaan. Niin se on järkevä tapa mennä joko pelkästään ensimmäisenä tutustumaan sinne ja sitten ehkä erilaisilla statuksilla käydä siellä ja sitten sen jälkeen, kun on valmiutta, niin mennä ihan niin kuin sinne pitämään sitä niin kuin näyttelyä ja siihen samaan yhteyteen sitten luoda ne kaikki tapaamiset ja yhteistyökumppaneiden kanssa niin kuin verkostoitumisen rahoittajat, kaikki mitä siihen pakettiin niin kuin tarvitsee, niin että se on todella täynnä sitten se
ne päivät, mitä siellä tekee. Että tosiaan niin kuin tässä alussa sanoin, niin meillä on eestiläinen jäsen Dipperfox, joka tekee tällaista tsunamien jälkeen, myrskyjen jälkeen kaatuu puita kaupunkialueella, niin pystyy poraamaan ne kannot siihen paikalleen ja istuttamaan uuden puun ilman, että katuja tarvitsee avata. Ja oli siellä viikon juuri ja sitten viime viikolla oli Vellamo vesifirma, joka kansainvälistyy kovaa vauhtia ja on muun muassa Haastalin sponsorina tuolla Pekingin F1-kisoissa. Tämmöisiä menestystarinoita alkaa olla yhä enemmän ja enemmän. Niin kuin, tietysti aina rohkeutta pitää olla, jos menee Aasiaan tai mihin tahansa maailmaan, niin pitää olla niin kuin entry plan ja exit plan, niin sitten jotain tällaista Venäjän tyyppistä asiaa tapahtuu, niin kuin riskit on joka paikassa aika suuria. No seuraava slaidi sitten. Onko TDC täyttää tosiaan 60 vuotta ensi vuonna, juhlavuosi siellä sitten heti meidän perään ja niillä on tosi paljon erilaisia tapoja niin kuin yhdistää meidän tapauksessa niin pohjoismaisia ja suomalaisia yrityksiä sinne. Ja siellä on erittäin hyvää materiaalia ja sitä kautta voi sitten laajata pikkuhiljaa Aasiaan ja niin kuin Great Bay Areaan. Että GBAhan muodostaa semmoisen 80 miljoonaa ihmisen markkina-alueen ja pikkuhiljaa lähenee Hongkongin kanssa kaikilla alueilla ja sieltä nykyään pääsee tosiaan lentokentältä suoraan junalla, nopealla junalla joka paikkaan ja Macao menee silta ja niin kuin bisneksen näkökulmasta hyvin positiivista kehitystä ja sitten meillä on tosiaan 30 päivän viisumivapaus Kiinan puolelle, niin se koko alue on Hongkongin kautta käytössä. Hongkongissa on kaikki kansainväliset pankit ja niin erittäin hyvä niin kuin osaaminen skaalaamiseen, eli jos tuote on skaalautuva ja on mahdollisuus niin kuin sitten lähteä niin kuin rahalla skaalaamaan, niin siellä on sekä rahaa että skaalausta. Nämä on ne kaksi asiaa, mitä meillä Suomessa pääsääntöisesti tahtoo puuttua, että jos yhtiö pääsee siihen vaiheeseen, että tarvitsee suurempaa rahoitusta, niin sitä ei tahdo oikein täältä kovin helposti löytyä, jolloin se automaattisesti suuntaa sitten joko Amerikkaan tai Aasiaan. Ja sitten seuraava. Ja eikä se ole pelkästään tässä tapauksessa Hongkong TDC ei ole vain pelkästään niin kuin Hongkongin alue, vaan siellä on 50 toimistoa tai tämmöistä vastaavaa toimijaa, kun meillä on täällä Pohjoismaissa ja niistä 13 on vain Kiinan puolelle, loput on ympäri maailmaa. Jolloin tämä verkostokin tulee niin kuin kauppayrityksen kautta ja Hongkong TDC:n kautta käyttöön ja se on aika arvokas. Ja tässä matchmaking työkalussa aina myöskin on se, että ei ole pelkästään niin kuin Pohjoismaat ja Hongkongi, vaan myöskin niin tämä niin kuin horisontaalinen taso, eli myöskin pohjoismaiset yritykset pystyy keskenään verkostoitumaan sitä kautta, kun tämmöisiä matcheja löytyy. Ja mennään vaan eteenpäin. Ja siellä on tosi paljon materiaalia, siellä on niin kuin erilaisia niin kuin tutkimuksia ja tutkimustyötä tehdään niin kuin markkinoista. Että melkeinpä mihin tahansa asiaan löytyy kyllä tuolta kautta, tuossa on tuo osoite, jaetaan tämä esitys teille, niin sieltä löytyy niin kuin kaikkiin kysymyksiin, mitä business tarvitsee, niin kyllä vastaukset sieltä materiaalimassasta, mitä kaikkea niin kuin Hongkongin valtio ja Hongkong TDC ja muut yhteistyökumppanit niin kuin hakevat. Tässä tiedosta ei niin kuin jää kiinni ja pystyy tekemään kyllä todella hyvät niin kuin entry planit mennessään tänne. Joo, me vaan eteenpäin. Seuraavat pari tärkeintä näyttelyistä 30 on tuo Asian Financial Forum, joka on tammikuussa. Siellä oli viime vuonnakin yli 3000 rahoitusalan ammattilaista ympäri maailmaa. Erittäin hyvä paikka, jos on siinä tilanteessa, että voi hakea niin ulkomaalaista rahoitusta, niin sinne kannattaa kyllä mennä ja siellä pääsee pitsaamaan tuotteitaan ja rakentamaan sitä verkostoa erittäin hyvin. Ja sitten ehkä Suomen vahvuus on tämä niin kuin medikaalipuoli, joka alkaa olla 3 miljardia vuodessa, että jos verrataan sitä tähän paljon julkisuudessa olleeseen jäänmurtajakauppaan, joka sekin on hyvä asia, mutta samaan aikaan kun jäänmurtajat toimitetaan, niin tämä medikaalipuoli on tuonut meille jo Suomeen rahaa sen 25 miljardia, että tämmöistä niin peruspuurtamista meillä on paljon Suomessa, joka ei paljon uutisissa näy ja joka paikassa tehdään hyvää työtä niin kuin Suomeen eteen kyllä. Nämä kannattaa panna merkille ja mennä eteenpäin vaan sitten.
Ja kaiken kaikkiaan tässä nyt lista sitten voitte tähän tutustua, kun saatte tämän materiaalin, niin tässä on niin kuin tänä vuonna erilaiset tapahtumat, joita Hongkongissa on ollut, ja sitten on seuraava. Joo, siinä on sitten niin kuin mitä tässä vielä loppuvuodesta tapahtuu. Eli vähän joka alueella sieltä löytyy jonkinlaisia alueita, ja me pyritään tietysti keskittymään kauppayrityksessä näihin, jotka niin kuin palvelee niitä jäsenistöä, mutta joka paikkaan Hongkong TDC laittaa materiaalia eteenpäin ja ne tarjoaa erilaisia mahdollisuuksia näihin menemiseen. Ja mennään vasta seuraava. Se on tämmöinen sourcing-alusta, joka on sitten niin kuin eteenpäin siitä, kun erilaisia matchmakingia on tapahtunut, niin siellä on tosiaan 2 miljoonaa rekisteröityä ostajaa ja toimittajia ja tuotteita ja 24 miljoonaa niin matchia tapahtuu vuositasolla. Eli tässä pääsee kiinni niin kuin todella valmiiseen verkostoon, jossa pystyy sitten niin kuin tuotteita ja palveluita viemään Aasian markkinaan, vaikka ei vielä itse edes sinne menisi. Seuraava slaidi. Joo, eli tässä lyhyesti niin voidaan sitten keskustella ja jos teillä on kysymyksiä ja sen tyyppistä, niin voidaan tässä saman tien selventää. Pidän vaan se esitys vielä siinä, niin voidaan palata, jos johonkin spesifiseen asiaan tarvitsee kysymyksiä. Eli näin, olkaa hyvä vaan. Joo, ja tuossa tosiaan on vielä lyhyesti, tässä näkyy vielä tässä ihan lopussa tätä matchmaking-platformia, niin mä laitan teille myös linkin tästä sitten tämän webinaarin jälkeen. Mutta tosiaan nyt kysymyksiä saa esittää, jos on mitä on mielen päällä tai mitä kiinnostaa tästä meidän kauppayrityksen ja Hongkong TDC:n toiminnasta, niin saa kysyä. Ja tosiaan meihin saa yhteyden sitten muutenkin sähköpostitse ja puhelimella ja kaikkien väylien kautta. Mä olen tosiaan joulukuun alussa pari viikkoa jo Hongkongissa ja käyn allekirjoittamassa Mouta näiden eri niin kuin federaatioiden ja associationien kanssa yhteistyöstä ja sitten tehdään myöskin tämän Hongkongin kauppakamarin kanssa yhteistyötä jatkossa yhä enemmän määrin. Ehkä Hongkongin päin voisi jotain sanoa sieltä teidän toiminnasta samalla. Joo, jos Jonna olet linjoilla. Ei välttämättä. No niin, nyt onnistuu. Sori, vähän hitaalla käy kone. Kyllä vaan, eli itse olen täällä Hongkongissa ja me pyöritetään täällä Hongkongin päässä pientä myös Hongkongin kauppakamaria, joka toimii täällä. On myös 40 vuotta täyttävä ensi vuonna. Joo, kerro vähän teidän toiminnasta muutamalla sanalla, niin tavallaan kun me syötetään teidän lapaan täältä niin lähtöjä, niin miten te voitte sitten siellä päässä ottaa jäseniä ja auttaa sitten niin kuin paikallisia toimijoita? Kyllä vaan. Eli meidän jäsenet on pääasiassa toimijoita, joilla on jonkinlaista toimintaa jo Hongkongissa. Meillä on sekä suomalaisia yrityksiä että hongkongilaisia muutamia yrityksiä, joilla on kiinnostusta taas Suomen markkinasta, että toimitaan molemmin päin. Ollaan yhteydessä toki kaikkiin näihin Hongkongin hallituksen toimijoihin, joita tässäkin käytiin läpi myös ja tehdään heidän kanssa yhteistyötä. Me ollaan osa myös Euroopan kauppakamaria, joka toimii täällä Hongkongissa, jolla on kaikki itse asiassa eurooppalaiset valtiot jäseninä siinä. Sitten me edustetaan Suomea Hongkongin tällaisessa International Business Communityssä, joka keskustelee suoraan Hongkongin hallituksen kanssa noin 4 kertaa vuodessa ja kertoo ulkomaalaisten yritysten business-intresseistä.
Sekä tämän lisäksi toki järjestämme myös kuukausittain täällä networking-tapahtumia. Meillä on kerran kuukaudessa vapaamuotoinen networking-tapahtuma Hongkongissa ja muutaman kerran vuodessa isompi tapahtuma, jotka järjestetään meidän jäsenille networking mielessä. Sekä tehdään yritysvierailuja meidän jäsenyrityksiin, jotka toimivat täällä. Siinä lyhykäisyydessään millaista ohjelmaa me tarjotaan tässä Hongkongin pääkauppakamarissa. Joo, kiitos. Joo, tämä on hyvä lisä tähän, koska niin kuin näette, että niin kuin on resursseja ja halua lähteä Hongkongin kautta Aasian markkinaan ja tuotteet sinne, palvelut siihen sopii, niin ei ainakaan yksin tarvitse pakertaa, että paljon pystytään tarjoamaan kokonaisuudessa tukea siis kaikkien näiden Team Finland-toimijoiden ja ympäristö- ja paikallisten kanssa. Ja tietysti Hongkongin konsulaatti on erittäin aktiivinen ja auttaa kaikessa mahdollisessa, missä pienillä resursseilla vaan pystyvät. Että tämmöinen Suomi-malli on aika hyvä siinä, että meillä on paljon toimijoita ja tämä on pikkusen ehkä levällään tämä viennin ohjaus, mutta niin kuin, esimerkiksi kauppayhteyden kautta niin pystytään neuvomaan, että missä ne oikeat luukut niin kuin on kehen ottaa yhteyttä ja mitä tehdään ja miten edetä ja mihin kaikkeen niin kuin osallistua siellä. Et siinä mielessä se ei ole ainakaan niin sanotusti viennin esteitä, joita ei pystyttäisi sitten niin kuin purkamaan ja auttamaan.